Hyvää perjantai-aamua. Pahoinvointi yhteiskunnassamme, erityisesti lasten ja nuorten keskuudessa, on tänä aikana lisääntymässä. Kouluissa ja päiväkodeissa on huolestuneena seurattu erityistukea tarvitsevien lasten määrän jatkuvaa kasvua. Tähän on yritetty löytää syitä. Varmaan lasten oireiluun liittyy perheiden rikkinäisyys. Suomessa on valtava määrä avioerojen traumatisoimia lapsia. Myös vanhemmuus on hukassa. Kaikki lapset eivät saa kotona sitä tukea, huolenpitoa, aikuisen asettamia rajoja ja ohjausta, jota he tarvitsevat. Tutkimuksissa on havaittu myös viitteitä sosiaalisen median ja älylaitteiden liiallisen käytön haitallisuudesta lasten kehitykselle. Vääristyneet mallit ja ihanteet ahdistavat kasvavia lapsia ja nuoria. Kovin vähälle huomiolle on tässä keskustelussa jäänyt muutos suhtautumisessa Jumalaan ja kristilliseen uskoon. Suomen kansa on vauhdilla maallistumassa, ja sen myötä ihmiset ovat kadottamassa elämän tarkoituksen ja ikuisen elämän toivon. Ei ihme, että ahdistaa. On otettava elämästä kaikki irti ja elettävä kuin viimeistä päivää asenteella mulle kaikki ja heti. Uskosta vieraantuminen vaikuttaa arvoihin ja väistämättä myös vanhemmuuteen ja kasvatukseen. Ja mitä merkitseekään se, että Suomessa evankelis-luterilaiseen kirkkoon kastettujen lasten osuus laskee rajusti. Vielä vuosituhannen alussa lapsista 80% sai kristillisen kasteen. Nykyään enää joka toinen. Suomen kansa tarvitsee kipeästi hengellistä herätystä. Sitä ei ihminen voi synnyttää, se tulee Jumalalta. Historiasta tiedämme, että lähes aina herätystä edeltää seurakunnan kääntyminen Jumalan puoleen ja hengellisen uudistumisen rukoileminen. Hyvä kuulijani, voisimmeko sopia, että hengellinen herätys Suomeen olisi tästä lähtien meidän yhteinen rukousaiheemme. Vielä sananen Isä meidän rukouksesta. Oletko koskaan miettinyt, miksi tässä Jeesuksen opettamassa rukouksien rukouksessa ei pyydetä lainkaan hengellistä herätystä? Unohtuiko Jeesukselta näin tärkeä teema? Ei unohtunut. Rukouksen alussa, heti sen jälkeen kun sanotaan, pyhitetty olkoon sinun nimesi, pyydetään, tulkoon sinun valtakuntasi. Tämä pyyntö sisältää rukouksen herätyksen puolesta. Jumalan valtakunta tulee, kun ihminen kääntyy Jumalan puoleen ja Jeesus asettuu sydämen herraksi. Toivotan sinulle taivaallisen Isän siunaamaa päivän jatkoa ja alkavaa kevättä Jeesuksen seurassa. Loppurukoukseksi sopi viisikielisestä laulu 145, tulkoon valtakuntasi. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi, maan päällä niin kuin taivaissa. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi, maan päällä niin kuin taivaissa. Sinun valkeuttasi olkoon täynnä tämä maa, sinun kunniasi minä tahdon julistaa. Sinun voimassasi kaikki siteet aukeaa. Sinun armossasi uuden voiman minä saan. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi, maan päällä niin kuin taivaissa.
rukoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi, maan päällä niin kuin taas.